Se on moro. Tervetuloa tänne hyttysten keskelle. Sen takia täällä on lämmin, kiva keli, mutta mulla on vaatteita paljon päällä, kun täällä on hyttys ihan älyttömästi. Eräs henkilö vei mun hyttysmyrkkyni, niin ei ole sitäkään. Unohdin tänään kaupasta ostaa. Ja sit hei Askolle, Lököverkkaritallille, terkkuja. Pistäpä Asko uusia videoita tulemaan. Muuten Hanssin talli menee kohta tilaajamäärissä ohi. Sulla on niin loistavia videoita, että niitä on mielenkiintoinen katsoa. Mutta hei, tänään päivän videon aiheeseen. Se on toi pustervene tuolla. Ja en ole vielä saanut hankittua itselleni traileria. Niin ensimmäinen veneretki tehdään tällä travellerilla. Eli mikä on nyt on plääni? Mä koitan tuolla vinssillä vetää toin veneen tonne kyytiin. Sitten poikani on luvannut sen painepesurilla pestä. Sitä ennen mä ajattelin, että mä kiinnitän toi moottorin tohon ja lykkään sen kärryn tonne. Sitten meidän täytyy vielä, täällä on muuten oikeasti paljon näitä hyttysiä. Sitten meidän täytyy vielä putsata se bensatankki. Mun täytyy käydä hakea uusi bensaletku ja sitten noi tohon on sellainen valo, niin mä näytän miten mä värkkeen senkin vielä. Se vaatii vähän, todennäköisesti vähän kolvaamistakin, niin päästään taas testaa kolvausasemaa, mutta intron jälkeen niin näette taas miehen hommissa, eli ensin aloitan vinssaamalla toin veneen tonne trailerin kyytiin. Joo, vene tuli nyt trailerille ja se on hyvä tässä pestä, niin kuin näette, niin kyljet on aika likaiset, mutta onneksi mulla oli tuolla toi pölkky tuolla alla, niin sain jarrutettua, en tiedä miten tuossa videossa näkyy, mutta täältä petti tää tää linkki, eli tää irtos täältä, putos tuohon maahan kas noin, ja se lakkas jarruttamasta, niin kärryhän lähti liikkeelle, täytyy katsoa, että onko se tappi jossain tuolla, mutta mun täytyy joka tapauksessa jättää kärry tonne talliin. Täällä on niin paljon hyttysiä, en rupea täällä korjaamaan. Mulla oli tavoite, ettei tarvitsisi tätä talliin laittaa, mutta toisaalta siellä sen saa sitten sitoo rauhas kiinni ja laittaa perämoottorin päälle, mutta mutta ehkä se kuitenkin nyt kannattaa sitten pestä niin tässä vaiheessa ensin. Täällä on nuorempi poika putsannut painepesuria. Tuleekin hyvän näköinen. Purkataan kohta tuolta toiselta puolelta, mutta tosi siisti. Eihän se nyt tietenkään kiilotu tuolla pesemisellä, mutta täällä niin kirkkaassakin auringonvalossa näyttää jo tosi hyvältä. Että tuolta alhaalta vielä vähän pikkusen sammaleita pois, mutta sen eron oikeastaan näkee, kun menee tänne taakse. No nyt täällä on niin kovat varjot. Tossa on pestyä, mutta sitten kun mennään tänne, niin se oli tommonen vihreä, ja täällä puolella näette vielä täällä on linnujätöksistä lähtien niin kaikenlaista. Tuolta puolella näkyy vähän huonosti, mutta tulee kyllä siisti näköinen, niin ei muuta kuin jatkavaa hommia. Seuraavaksi mä putsaan tämän tankin nyt ensin tästä päältä. Mä ajattelin ihan rätillä ja varmaan break cleanerillä vähän tosta suhauttaa, niin
putsotaan se ensin täältä päältä ja sen jälkeen sitten niin mä kaadan sinne vähän tuoretta bensaa ja vähän huljutellaan, niin katsotaan mitä sieltä tulee. Toivottavasti nyt ei ihan järkyttävä huonossa kunnossa ole, mutta tuota noin aika näyttää. Ensin putsotaan päältä ja sitten sisältä. Mä vilkasin vähän tuohon tankkiin, tai voin paljastaa teille, että äsken jo vähän vilkasin. Mä voin koittaa, että jos mä saan teille näkymään, mutta kyllä tää vähän murheelliselta näyttää. Täällä on aika paljon tankin tuommoista pinnotetta ja ruostetta. En tiedä, että en lähtisi tällä tankilla ainakaan mihinkään avomerelle, mutta mä koitan tää nyt putsata sillä, että päästään nyt vähän edes testiajolle. Sitten todennäköisesti pitää kyllä hankkia uusi tankki tohon moottoriin. En tiedä, kannattaako tämmöstä käyttää edes ollenkaan. No, katsotaan, mä koitan näyttää teille ja sitten mä koitan huuhtasta. Kyllä mä se ainakin sitten sen verran kannattaa sitä bensiiniä käyttää, että katsotaan, onko siitä mitään hyötyä. Mä tiedän, että olette tuolla jo antanut vinkkejä, että millä aineilla tämän ehkä saisi puhdistettua, mutta hapottamalla, mutta en tiedä, onko vaivan väärti. No niin, siellä kattokaa toinnäköistä siellä on. Siellä aika paljon on noita hiutaleita ja sitten toikin on aivan ruosteista tankin yläosa ja siitä irtoaa tuommoista, niin en tiedä. En välttämättä jaksa ruveta edes putsaamaan tätä. Voisin katsoa, että onko tarvikkeena tankkeja, muovisia saatavana edullisesti. Aikamoinen homma, että olisi pitänyt ennen kuin putsasin tuota tankkia tuosta ulkopuolelta, niin olisi pitänyt tsekata tämä sisäpuoli, mutta ennen kuin mä rupean touhuamaan sisäpuolta, niin mä tsekkaan vielä, että minkälaisia tankkeja on saatavilla ja mihin hintaan. Ja samalla reissulla pitää hankkia sitten tosiaan uusi polttoaineletku, mä otan toi malliksi, niin saisi sitten sopivan, kun näitäkin taitaa olla vähän eri kokoja. Toi tulee sinne koneen päähän ja tää on tosta tankista. Ja sitten mulla on seuraava homma on nää valojen laitot. Täällä on ollut tosiaan tämmöinen sokeripala, mutta mä luulen, että mä juotan ne asianmukaisesti. Valon mä sain nyt sentään valmiiksi. Mä porasin tohon reijään, kun tää tulee semmoiseen telineeseen tonne ja se on aikaisemmin mennyt sieltä telineestä läpi. Ja tää ei ole mahtunut sieltä, niin siinä on ollut semmoinen sokeripala tuossa välissä, mutta nyt mä juotin sen ja pistin kutistesukat. Nyt mä vedän vielä tosta tuon sähköteipin tuohon päälle, niin sitten mulla on niinku yhtenäinen sähkö, niin sitten ei tarvitse toi lykätä vaan sinne koneen kylkeen, niin homma toimii. En tiedä, miten se niin hassusti on. Siinä on ollut semmoiset liittimet, mutta se on ollut aika epäkäytännöllinen, mutta nyt se on mun mielestä ihan ok. Vanha tankki on varmuuden vuoksi täällä vielä mukana. Jos sattuu vaikka jotain tulemaan, tuolla on tämän vanhan tankin toi liitin ja tää vanha pumppu, sen mä heitän nyt roskikseen, mä jätin sen vaan tähän, se on ihan tämmönen luttunen, niin se on nyt tuossa menossa roskikseen. Ostin näette mistä kaupasta, ei oo mitään sponssia vielä, mä oon yrittänyt kyllä, mutta ei oo mitään reagointia tullut sieltä, sieltä suunnasta. Niin ostin parit pelastusliivit, mökillä on riittävästi kyllä sitten, tai lopuille matkustajille liivit, otin pari tosta varmuuden vuoksi. Täällä on nyt työkalut, mä laitoin jo tänne tallin puolelle, ja niin kuin huomaatte, niin moottoritelinekin on tyhjä, niin tadaa, täällä on kuulkaa Johnson jo sidottu
Mun täytyy vielä, se on vähän tuollain takakenos, sieltä hiukan valuu vesi vielä pois, niin tota, niin toi jarru pitää täältä vielä korjata, se on tekemättä, mutta mä ajattelin, että mä peruutan sen auton, kun tää traileri nyt tonne katoksen alle, niin tota, se on siinä sitten vähän vielä säältä suojassa. Tässä on pari yötä ennen kuin me lähdetään vielä reissuun, ja laitoin ihan näytön vuoksi, kuulkaa, tota, noin tankin kiinni ja valon kiinni, eli valo on täällä, tuossa on noin vioteipatut, ja siellä on tosiaan se sukka alla, ja tota, kolvatut liitokset, se menee tonne moottorin sähkön ulosottoon. Liitin on tuolla, siinä on letku, sehän menee tietysti tänne penkin alle, mutta ihan näytöstyyliin, niin mä otin toin tankin nyt tohon, eli täällä on uusi tota, noin pumppu löytyy tosta, ja otin halvimman, mitä löysin, kun valikoima oli vähän huono, niin tuota, otin tämmöisen tankin, on siinä ainakin ilmaruuvit, ja se on 12 litran tankki, niin tuota, tämän takia mulla on varmuuden vuoksi toi vanhakin tuolla vielä matkasta, jos tää temppuilee, mutta tota noin, nyt on kuulkaa vene aika nätissä kunnossa, mä oon tosi tyytyväinen, onhan tää vanha, ja täältä vähän maali hilseilee, mutta niinhän näissä mun kaikissa muissakin kulkineissa, niin noi lattiatrallit on yllättävän hyvässä kunnossa. Toi keula on tehty kyllä joskus uusiksi. Moottori on nätis kunnossa, niin tota, kyllä meidän kuulkaa tällä kelpaa lähtee liikenteeseen. Mä nyt mietin vielä, että onko mulla jotain, mutta ei mulla varmaan nyt muuta, kun mä peruutan toin trailerin tonne katoksen alle. Niin semmonen vielä, kun me lähdetään tonne mökille, me napataan tuohon vielä sitten fillarit kyytiin, mutta ne mä laitan sitten vasta vähän ennen kuin lähdetään, niin lyön ne siihen kiinni. Siinä se irronnut ja hajonnut jarruosa nyt on, niin tota, siitä sen saa ehkä pelastettua, ja sitten täytyy vielä fiksata toi, mutta mä teen sen sitten tossa jo tämän videon jälkeen, sen ei pitäisi olla kova homma. Kun sitä vielä lukon tuohon paikalleen, niin kärry on siinä valmiina, niin hei muuta kuin hei kiitos, kun katsoit tämänkin videon. Kiitos oikein paljon, muista pistää peukkua, siitä on valtavasti tälle kanavalle hyötyä, ja laita kommenttia tuonne alakertaan, kiinnostaa, että joko sulla on vene vesillä tätä kesää varten, niin tota, ja millainen paatti sulla on. Ja jos et ole kanavaa vielä laittanut tilaukseen, niin ei muuta kuin klikkaa tosta niin kanavatilaukseen, ja muista painaa vielä kelloa, niin tiedät, milloin näitä kanavan uusia videoita tulee. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi!